Nyt Tommi, viimeinen rypistys. Terävästi vai loppuun asti? Sieltä vaan stopperi toimii näköjään. No. Vaikka sama jalka suoraan. Sama jalka suoraan. Hyvä. Sinne vaan. Tule, tule! Tommi, päälle jos ei tuu ohita kaartista. Hyvä. Hyvä. Rauhoita siihen hetki. Ei oo pisteitä vielä. Paino alas, pää lähelle, tuo pää lähelle. Älä päästä kaveria liikkeelle. Ohi vaan. Pää ylös heti sieltä. Liiku vaan. Revi vaan pää pois. Pää pois. Älä päästä käydä. Tommi, pää pois sieltä. No niin, ja sitten siitä vaan jalka. Vaan. Kato tänne yleisöön, kun suorista. Kato yleisöön ja lähemään tähän. Ota vaan tänne. Jos sä oot kiinni. Heidä sinne pippiin. Siitä. Pidä etäisyys. Pidä etäisyys kuitenkin. Hyvä. Aika jalka. Hyvä Tommi!